kuudenteen erään valmistautuvat 1 Linnea Lemberg, 2 Moona Korvala, 3 Verna Palun, 4 Peppi Österberg, 5 Mariana Hiltunen, 6 Serafia Kotkaniemi, 7 Ella-Sofia Räsänen ja 8 radalla Inari Rahtu. Ja erävoittoon kiitää sieltä Sofi Huttunen Wandersista ajalla 1.28.91. Kaisa Vilamaa oli toinen ja Mirja Ylitalo kolmas tässä lähdössä. Nyt 6. erä. Viidestä kympistä ui ensimmäisenä läpi Moona Korvala, Kokkolan Unesasta radalta 2. Rankingia tässä lajissa johtaa edelleenkin kolmannen erän voittaja Linnea Skyttä Järvenpään uintiklubista 1.27.82 ajalla. 6. erä on altaassa ja 2 starttia tähän lajiin vielä mahtuu. Seuraavaksi uidaan erä 7. Ella Ääri, Nella Haltamo, Aamu Somerma, Peppi Ilona Myllymäki, Viktoria Misheva, Lumisutinen, Vilhelmiina Vainoniemi ja Olivia Miloserdova valmistautuvat tähän seuraavaan lähtöön. Ja nyt näyttää siltä, että Seetuksen Peppi Österberg kiitää toisella altaan mitalla erävoittoon. Niin myöskin käy. Ja Österberg kaappaa sitten Skytältä tämän lajin johtopaikan lukemin 1.26.64. Inari Rahtu toinen ja Moona Korvala kolmas. Erä 7. Vahvasti tulee kuopionomaisalainen Viktoria Misheva, radalta 5, joka johti porukkaa jo puolimatkan kohdalla. Hän on tässä ottamassa myöskin sitten erävoiton haltuun ajalla 25.31. Misheva kiitää tässä myöskin johtopaikalle lajin tässä vaiheessa. Aamu Somerma erän toisena ja Peppi Ilona Myllymäki eränä kolmantena maaliin. Ja seuraavaksi lähdetään sitten kuumaan erään. Radalle 1 uinti Tampereen Sinna Leinonen. 2.
kakkoselle Hämeenlinnan Ilmasorasta Mea Vuohelainen. Kolmoselle Cetus Espoon Aida Herranen. Neloselle Kempele Pyrinnön Noora Haikola. Viitoselle Riihimäen Uimasoran Anni Sulman. Kuutoselle Cetus Espoon Erin Liikkanen. Seiskalle Cetus Espoon Aino Salminen. Ja kasiradalle Orka Helsingin Emma Kaiser. Ja näin on kuuman erän uimarit altaassa. Siellä on puolustava rollomestari viime vuoden Turun kisoista 12-vuotiaiden sarjasta Noora Haikola. Radalla 4 on parhaalla tilastolähdöllä tähän uintiin. Ja Haikolahan voitti tuolla aamujaksossa sitten jo 13-vuotiaiden tyttöjen 200 metrin sekauinnin. Viime vuoden hopeamitalisti on sitten siinä vieressä, eli kolmosradalla uiva Aida Herranen Cetuksesta nappasi hopeaa vuosi sitten Turun rolloilla. 50 metriä on oteltu ja Noora Haikola painattaa siellä johdossa. Nelosradallaan 36.43 oli tuo väliaika ja avausvinstalle Aida Herrasen oli takana. Vajaat 2 sekuntia myöhemmin käänsi Herranen tuolla 50 kurvissa ja Erin Liikkanen tuli sitten kolmantena. Nyt ollaan jo viimeisellä 25 sieltä, kun Noora Haikola tulee kyllä vahvaa vauhtia tätä rintauinin 100 maalia kohden. 15 metriä enää matkaa jäljellä ja Haikola on tässä purjehtimassa kyllä tyylikkääseen voittoon. Tiukkaa kamppailua käyvät sitten vaaleanpunahattuiset uimarit siellä hänen takanaan. Aida Herranen kolmosella, Erin Liikkanen kutosella. Molemmat ovat Cetuksen kilpureita tietysti hatustakin, sen jo tuntee. Näin menee Haikolalle voitto, aikaan 1.18.22 ja sitten tiukkaa kamppailua Espoon välisesti. Erin Liikkanen tulee toisella altaan mitalla seuratoverinsa Aida Herrasen ohitse kakkostilalle. Herraselle tässä tarjoillaan 3. paikkaa, mutta Noora Haikola kiitää suvereeniin voittoon 1.18.22 lukemiin. Erin Liikkaselle numerot 1.22.36 ja 3. maalissa oli Aida Herranen 1.22.91 ajalla, eli tiukka otatus siellä espoolaisten välillä käytiin. 4. sija menee Espooseen ja Cetuksen Aino Salminen on 4. tässä, joka oli muuten aamulla sekauintimatkalla. Hopea mitalisti nyt sitten hieman. Viistasta läpi ensimmäisenä Anton Raunio Cetuksesta 3.988. Raunio ainoa, joka puhkaisee 40 sekuntia tässä ensimmäisellä matkan puoliskolla. Toisena tuli sitten Kivi Hakkarainen Simmiksestä ja Oulun Lohien Akseli Eteläperä piti 3. sijaa. Ja 3. rataa tulee Cetus Espoon Anton Raunio. Hän nappaa tässä erävoiton ja johtopaikan lukemin 1.23.58. Kakkoseksi ylsi hänen peräänsä sitten Akseli Eteläperä ja Kivi Hakkarainen 3. maalissa. Nyt lähdetään seuraamaan 5. erää ja tämä on tietysti kuuma erä.
Radalle 1 tulee Kouvolan uimareista Eelis Lahtinen. Kakkoselle kempeleen pyrinnön Elias Salmela. Kolmoselle Simit Vandan Rasmus Auranen. Neloselle Oulun uinin Oliver Kylmänen. Viitoselle Tatu Tampereen Niilo Lappalainen. Kuutoselle Lahden uimaraneen Leevi Salo. Seiskalle Oulun lohien Lenni Pessa. Ja Kasiradalle uiti Tampereen Alex Juutilainen. Ja näin päästään sitten matkaan tässä poikien kuumassa erässä. Kaksi viime vuoden mitalistia on nytkin matkassa. Radalla 1 Niilo Lappalainen Tatu Tampereesta. Hän oli rollomestari Turussa vuosi sitten. Ja aika hurjalla marginaalilla kyllä silloin painoi melkein 5 sekunnin kaudella rollomestaruuteen ennen Elias Salmelaa, joka nyt myöskin altaassa mukana. Radalla 2 Salmela pahtaa menemään kempeleen pyrinnön edustajana. Eelis Lahtinen ykkösradalla oli sitten puolestaan ensimmäinen, joka Turussa joutui jäämään ilman mitalia. Ja näin tullaan sitten jo toista altaan mittaa kotiin päin sieltä ja vahvaa kyytiä siellä keskellä allasta mennään. Niilo Lappalainen viitosella Oliver Kylmänen Oulun uinista tarjoaa nyt kyllä kovaa vastusta sitten lappalaisille, joka oli viime vuonna kyllä melko ylivoimainen, mutta tänä vuonna ei sellaista showta nyt nähdäkään, koska Lappalainen ja Kylmänen siellä kamppailevat nyt tiukasti sitten rollomestaruudesta ja tämähän menee thrilleriksi. Lappalainen ilman hattua tulee sieltä, Kylmänen puolestaan mustassa Oulun uinin edustushatussa ja taitaa olla niitä. Niilo Lappalainen pystyy kiristämään tässä lopussa ohitse juuri ja juuri. Ja näin tulee puolustava mestari jälleen korkeammalle korokkeelle ja käsi kohti Vaasanovan kattoa Niilo Lappalaiselle Tatu Tampereesta 1.19 tasan. Ja lähes 6 sekuntia petraa Niilo Lappalainen vuodessa tämän matkan ennätysaikaansa nyt 1.19 tasan. Ja kakkoseksi Oliver Kylmänen 1.19.31. Kolmannen sijan nappasi Leevi Salo 1.21.84 lukemiin. Siinä on 3 kärki. Rasmus Auranen Simmis Vandasta 4. maalissa 1.2. Radalle 1 Seetus Espoon Diana Vidjutskaja. Kakkoselle Vandersin Anni Tuomisto. Kolmoselle Tatu Tampereen Paju Väkihannu. Neloselle uiti Turun Iida Korpi. Viitosella Vandersin Iisa Kallio. Kuutosella Vandersin Anni Koljonen. Seiskalla Lappeenrannan uimareiden Viola Ukkola. Ja Kasinalalla Järvenpään uintiklubin Elsa Suominen. Ja näin päästään kuuman erän kyytiin kymppierä altaassa ja kaikki viime kesän mitalistit ovat mukana Satasen selkäunista tytöt 11 sarjasta Turusta. Viola Ukkola on seiskalla ja hän on puolustava rollomestari.
Iida Korpi on 4. Hänellä on hopeaa viime kesältä. Ja Diana Bitjuskaja 1. Hänellä pronssimitali hallussa Turun rolloilta tältä matkalta. Ja mitä tekevät sitten muut? Siellä on 4. ja 5. nuomaritkin altaassa. 6. Anni Koljonen. Hän oli ensimmäisenä mitalien ulkopuolella vuosi sitten. Ja Iisa Kallio radalla 5 oli 5. sijan uimari vuosi takaperin. 50 metriä on kisattu ja Iida Korpi Ootuksesta on johdossa 35-28 ajalla. Korpi porhaltaa kärjessä. Iisa Kallio vierestä vajaan sekunnin perässä ja sitten 3. käänti Paju Mäki-Hannu Tatusta. Näin mennään kohti tuota viimeistä 25 metriä ja siellähän me jo ollaankin, kun sieltä vahvasti Iida Korpi kyllä tulee ja uintiturun edustaja on tainnut pystyä kasvattamaan tuota 98 sadansa johtomarginaaliaan. Hänkin tulee aivan kyllä köyttä pitkin, ettei nyt vain sattuisi mitään, mutta kyllä Korpi sieltä tulee sen verran vahvasti, että hän tässä rollomestaruuden ottaa ja näin Iida Korpi tulee sitten putsaamaan tuon viimevuotisen hopeamitalinsa kultaiseksi, kun Ootuksen edustaja on maalissa kovalla ajalla 1.12.95. Näin on Iida Korpi tässä mestaruuden ottanut ja kakkoseksi Iisa Kallio Wandersista vieressä tarvata 1.15.39 erään 5. Käännöksestä tultiin läpi siinä järjestyksessä, että Eemeli Yliaho uinti Tampereesta johdatti joukkoa. Kirille Kauppinen tuli toisena ja sitten Kempeleen pyrinnön Viljami Väyrynen. Tiukkaa vääntöä radoilla 6 ja 7. Erävoitosta käydään 7. Eemeli Yliaho, joka johdossa oli puolenmatkankin kohdalla, tulee myöskin erän voittajaksi. 1.24 tasan on Yliahon tulos tähän kohtaan. Kiril Kauppinen seetuksesta toisena ja 3. maaliin Jesse Kettunen Simmis Vandasta. Nyt lähdetään erään 6. Ja tämän lajin jälkeen, eli tarkalleen ottaen seuraavan erän jälkeen, jaetaan sitten palkintoja ensimmäisestä tämän illan lajeista, eli 100 metrin rintauinnit ja 100 metrin selkäuinnit. Palkintojen jako alkaa seuraavan erän jälkeen. Siellä siis mitalistit voivat valmistautua. Ensimmäisenä korokkeella kysellään Noora Haikolaa, Erin Liikkasta ja Aida Herrasta. Valmistautukaapa palkintojen jakoon. Kuten myöskin muut mitalistit satasen rinuleista ja selkäuinneista.
alle 40 sekuntiin aloittivat Niilo Rantala sekä Eino Hirsimäki. Heillä oli vain 400 eroa tuolla 50 metrin volttikäännöksessä, kun lähdettiin maalisuoraa pitkin kotiin tässä toiseksi viimeisessä erässä. Daniel Sadikin aika 1.23.08 pitää edelleenkin tämän lajin kärkituloksena tähän asti, mutta se taitaa nyt heilahtaa ali, kun Niilo Rantala tulee Porinomasasta tämän erän voittoon. 1.21 ja 55 on aika Niilo Rantalalle voittoon tässä kuudensa lähdössä ennen Mikael Kukkolaa ja Eino Hirsimäkeä. Nyt vuorossa kuuma erä. Radalle 1 Kokkolan Nuimasaran Julius Paananen. Kakkoselle Uinti Tampereen Aku Kokkonen. Kolmoselle Sinismandan Oskar Usmi. Neloselle Seettus Espoon Arne Pitkänen. Viitoselle Uinti Tampereen Angelo Kippola. Kuutoselle Porko Sinmaren Benjamin Klingberg. Seitskalle Uimasaran Kaarinan Jan Oskar Rantanen. Ja radalle 8 Vesihdemen Uimaseuran Santeri Heinikoski. Viime vuonna Turun rolloilla tämä nyt altaassa oleva ikäluokka oli 11-vuotiaita ja selkäuintimatkana heillä oli rolloilla 50 metrin selkäuinti. Ja tässä on kyllä kaikki mitalistit viime kesän Winstan selkäuinnista. Arne Pitkänen puolustaa rollomestaruutta radalla 4. Oskar Usmi radalla 3 puolustaa hopeista mitalia Winstan matkalta. Ja Angelo Kippola radalla 5 on sitten pronssimitalisti vuoden takaa. 4. sijaan saavutti Julius Paananen, joka nyt ykkösellä, ja Benjamin Klingberg radalla 6 oli 5. Turun kisoissa. 50 metriä on kisattu ja Angelo Kippola on ottanut paikan kärjessä, mutta tiukkaa on, todella tiukkaa. Vain 400 on Arne Pitkäsen ja Kippolan väli. Marginaali Oskar Usmi on sitten hieman taaempana 3. siellä tuolla viimeisessä käännöksessä 1,4 sekuntia johtavat takana. Viimeiselle 2.5 tullaan sieltä nyt. Ja nyt näyttää siltä, että Angelo Kippola voisi olla hieman edessä nyt Arne Pitkästä. Ja olisiko Kippola tässä sitten ottamassa viimevuotisen pronssin komeaa kirkastusta kultaiseksi rollomestaruuteen. Hyvin tulee kyllä Uinti Tampereen edustaja sieltä ja taitaa painaa rollo voittoon. Kyllä se sieltä Kippolalle heilahtaa näin. Kello pysähtyy 1.16 alittaen 1.15.97 ajalla. Angelo Kippola juhlii siellä kuin viimeistä päivää rollomestaruutta 100 metrin selkäuinnista. Ja kakkossijalle Arne Pitkänen Seettus Espoosta 1.16.63 ja 3. sijan nappaa Sinisbandan Oskar Usmi. Eli siinä on ne 3 mitalistia viime vuodeltakin, nyt järjestys hieman eri. Kippola kirkastaa tuon pronssissa kultaan, Pitkäsellä kulta Korvalaa. 4. Seetuksen 5. Molly Enroth, Sofia Ilina, Julia Sederholm ja Minea Henriksson. 5. Kangaslan Kuohu, Vivian Keskinen, Inkeri Järvenpää, Livia Markkula ja Camilla Cavallotti. 6. radalle Joensuun Uimasaran 4. Valeria Nikonova, Sofia Petrova, Anna Ponomareva ja Victoria Jatsiuruk. Radalle 7 Kempeleen pyrinnön 4. Natalia Alapirtti, Moona Vihavainen, Enni Pitkänen ja Iiris Rahko. Ja radalle 8 Kempeleen pyrinnön 2. Fredrika Koivisto, Saaka Kangas, Aada Seppänen sekä Olivia Palo.
Ja muistattehan siis uimarit, kun osuutenne jälkeen olette tulossa altaasta pois, tulkaa ainoastaan altaan reunojen kautta. Varokaa muiden ratojen uimareita, jotka ovat vielä matkalla tai vaihtamassa. Ja älkääkä koskeko keltaisiin ajanottoihin. Kokkolan Ulasara Edith Paananen lähti viemään osuutta. Toisena vaihdossa oli Kangasalan Kuohu radalta 5, Inkeri Järvenpää lähti toiselle osuudelle. Kolmatta sijaa piti sitten Seetuksen joukkue viitosjoukkueen radalta 4. Sofia Idina hyppäsi nyt altaaseen ja kuutosradalta löytyy vielä sitten Joensuun nelosjoukkue Sofia Petrova nyt altaassa. Muistakaa uimarit, älkää nousko päädyistä ylös, älkää koskeko ajanottopaneeleihin millään radoilla, jotta ei tule muille joukkueille haamuaikoja. Siitä tässä on kyse, että ei mene tämä ajanotto aivan sotkuun. Uitu tässä neljännessä erässä. Seettus on noussut kärkipaikalle. Viitosjoukkueessa matkaan lähti juuri Julia Sederholm. Ja sitten vaihtoi radalta 6. Joensuun Ulasara 4. Anna Ponomareva lähti altaaseen ja viitosradalta Kangasalan Kuohu nyt kolmannella osuudella Livia Markkulan voimin. Siinä on 3 kärki tässä kohtaa. Kun puolet matkasta uitu, 3. osuus käynnissä, erä numero 4. Ja näin sitten vaihdetaan 300 metrin kohdalla jo ankkuria altaaseen. Seetus vitoselta matkaan lähtee 300 metrin kohdalla Minea Henriksson. Viimeisen vaihdon on suorittanut myöskin Joensuun Ulasara 4. Victoria Iatsiuruk lähti osuudelle. Ja sitten kolmantena ankkuroimaan pääsee radalta 8 Kempeleen Pyrinnön 2. Aada Seppänen altaaseen. Viitosalta Kangasalan Kuohu ja Camilla Cavallotti myöskin nyt ankkuri osuudella ja pian kaikki muutkin joukkueet ovat sitten 400 uimassa. Näin se sieltä lähtee. Koko paletti on nyt sitten ankkureiden turvin matkalla. Ja seuraavaksi uidaan erä numero 5. Radalle 1 Borgo Simmare, Isabel Palme, Veera Westerbacka, Erin Korpilammi ja Liina Sivuranta. Radalle 2 Seinäjoen uimarit Adelina Nikolaenko, Maija Ylinen, Pauliina Nikolaenko ja Linnea Lemberi.
Radalle 3, Joensuun 3, Siiri Kärkkäinen, Ellen Kekkonen, Jenna Tykkyläinen ja Aino Niemi. Radalle 4, Vaasan uimasaran 3, Emeli Kolam, Matilda Filla, Sofia Keskivalkama ja Hilda Huikuri. Radalle 5, Oottus 4, Elvira Alanko, Lovisa Sandberg, Anni Berg sekä Hildegard Brozinski. 6. Kuopion uimasaran 2, Arni Murole, Erika Tuominen, Alma Saksman sekä Iiris Karppinen. 7. Kajaanin uimaseura, Annina Karjalainen, Ella-Sofia Räsänen, Saara Väisänen ja Evelina Karjalainen. Radalle 8, Orkan 2, Rauha Riikonen, Olivia Lume, Mia Rynty sekä Aava Lähteenmäki. Seetuksen viitosjoukkue oli tämän neloserän vahvin. 5.28.06 ja ankkurina altaassa oli Minea Henriksson. Toisena tuli Joensuun uimasaran 4 ja kolmantena maalissa Kokkolan uimaseura. Erä 5. Viides erä on nyt altaassa, eli tämän erän jälkeen ollaan tyttöjen viestin puolivälissä. Toistaiseksi johdossa on Lahden uimasaran ykkösjoukkue ajalla 4.59.50. He ovat ainoat 5 minuutin alittajat tässä kohtaa. Ensimmäisessä vaihdossa on Kajaanin uimasara kärkipaikalla. Ella-Sofia Räsänen lähti toiselle osuudelle ja sitten onkin tosi tasainen rintama siellä kajaanilaisten takana. Vaasan uimasaran 3. Sieltä matkaan lähti Matilda Filla, radalla 4. Ja Uiti Turun nelosjoukkue radalla 5. Lovisa Sandberg on nyt altaassa toisella osuudella. Ja sitten ollaan puolimatkassa. Kajaanin uimasara edelleenkin pitää kärkipaikkaa rata 7. Ella-Sofia Räsänen antoi viestin eteenpäin Sara Väisäselle ja näin sieltä sitten kolmas osuus starttasi Kajaanin mukavassa johtoasemassa. Marginaalia tasan 5 sekuntia seuraavana tulevaan Porvoon uimareiden joukkueeseen. Erin Korpilammi Porvoosta matkaan rata 1 ja 8 rata sitten Orka Helsingin kakkosjoukkueen Mia Rynty lähti viemään kolmatta osuutta joukkueensa hyväksi.
Ja Kajaanin Uimasara porhaltaa sieltä kohti viimeistä vaihtoa. 300 metriä täytyy juurikin nyt. Ja näin Kajaanin ankkuri lähtee altaaseen. Hän on Evelina Karjalainen. Johtomarkkinaali tässä kohtaa 7,1 sekuntia Porvoon uimareihin nähden. Liina Sivuranta on Porvoon viestinviejä ankkuriosuudella ykkösradalla. Kolmatta baanaa tulee sitten ankkuri Joensuun uimasaran kolmosesta. Hän on Aino Niemi ja viidettä rataa myöskin mukavassa kyydissä Oottuksen nelonen Hildegard Brozinski nyt altaassa ankkurihommissa. Ja näin myöskin koko erä on viitoserästä matkalla ankkuriosuudella. Sitten kuudenteen lähtöön siihen valmistautuvat ykköselle Kankaanpään uimarit ykkönen, Iina Mäkitalo, Ella Mukkala, Mari Kivelä ja Venla Rainerma. Kakkoselle Kempelenpyrinen ykkönen, Alisa Pitkänen, Sanni Kettunen, Hilla Määttä ja Milea Poro Pudas. Kolmoselle Nokianpyryn kakkonen, Vilhelmina Kastari, Siiri Värikoski, Emmi Saarinen ja Siiri Saarinen. Neloselle Helsinki Force Simtelskap 2, Emmi Wahlroos, Iiris Isota, Iiris Uusitalo, Isabel Nybak ja Miri Tanskanen. Radalle 5 Tatu Tampereen ykkönen, Jade Dahl, Iida-Sofia Keränen, Eevi Savolainen sekä Pajumäki Hanno. Kuutoselle Jyväskylän Aallon ykkönen, Lumi Polso, Pinja Hietala, Peppi Kuusinen sekä Aada Tyviä. Radalle 7 Salon uimarit Olivia Hegerström, Heta Lesonen, Fanni Karttunen sekä Helmina Härri. Ja kasiradalla Jyväskylän Aallon ykkönen Janna Hakkarainen, Pihla Liira, Anja Kähäri sekä Lotte Telakoski. Uiti Turun eriotuksen nelosjoukkue Uimaranradalle 1 Simis Vandan ykkönen, Emilia Lindroos, Emilia Pieroni, Eve Ukkonen ja Venla Kiviaho. Kakkoselle Oulun Uiti ykkönen, Viivi Vesa Veera Antinmaa, Saga Sirniö, Anni Viramo. Kolmosella Seetuksen ykkönen, Aada Taipale, Erin Liikkanen, Aino Salminen ja Aida Herranen. Nelosella Uinti Tampereen, Nella Haltamo, Sinna Leinonen, Inari Rahtu ja Ruut Vihtola. Viitosella Oottus, Iida Korpi, Emma Oikarainen, Vivi Lobbas ja Ella Ääri. Kuutosella Manders, Iisa Kallio, Sofi Huttunen, Jenna Valman ja Anni Koljonen. Seiskalla Vaasan uimaseura, Molli Riska, Peppi Ilona Myllymäki, Alma Jämsä ja Mia Mäetalo. Kasiradalla on Orka Helsinki Lumisutinen, Olivia Mukuntan, Isla Ovaskainen ja Emma Kaiser. Ja sitten riemu kattoon startin jälkeen nyt rollolaiset. Se on tyttöjen kuuma erä altaassa. 74 joukkueesta 8 arvioitua nopeinta tulosta on nyt tässä tiskillä ja katsotaan millaista vauhtia lähdetään pahtamaan jo ensimmäisellä osuudella. Avausuimareina ovat siis Emilia Lindroos, Viivi Vesa, Aada Taipale, Nella Haltamo, Iida Korpi, Iisa Kallio, Molli Riska ja Lumi Sutinen. Ja kärkiaikaan siis Oottuksen kakkosjoukkueen 4.35.58 edeltäneestä lähdöstä. Ja tasainen rintama sieltä hyökkää sitten 50 metrin
Tamperin käännöksestä kohti ensimmäistä vaihtoa ja 100 metriä. Toisen osuuden uimarit alkavat pikkuhiljaa nousta korokkeille ja taivalmaan kuoppia sieltä, mistä päästään hyvin matkaa ja kohta sinne matkaan päästään ja adrenaliinit irti vain. Hyvää vauhtia tulee kyllä seiskaralta nyt Vaasan uimarsarjan Molli Riska. Riska kuskaa tässä bussia kärjessä ja vaasalaiset tulee johdossa. Vai onko sittenkin Uinti Tampere ja Nella Haltamo ykkösenä vaihdossa? Aivan rinta rinnan tullaan ja kyllä Tampere johtaa tuossa 100 metrin kohdassa. Nella Haltamo lähettää matkaan Sinna Leinosen toiselle osuudelle. Molli Riska puolestaan Vaasan uimarsarjasta päästää irti Peppi Ilona Myllymäen. Ja Oottuksen ykkösjoukkue on sitten siinä radalla 5. Emma Oikarainen viemässä tuota turkulaisten ykkösjoukkueen toista lenkkiä. Ja siellä on sitten tasainen rintama tämän kärkikolmikon vierelläkin kyllä, eli ei tässä vielä mitään ole ratkaistu, ei sinne päinkään. Uinti Tampereen rata 4 tulee nyt sitten 150 ja ensimmäisenä sieltä voltin heittää käännöspäätyyn Sinna Leinonen. Sitten tulee Vanders ja Vaasan uimarsara ennen Vandersia nimenomaan. Ja vaasalaisista Peppi Ilona Myllymäki pitää kakkospaikkaa tällä hetkellä. Vanders tekee hyvää työtä, Sofia Huttunen vie siellä viestiä radalla 6 ja on hilannut tässä Vandersia sitten 1 pykälän ylöspäin. Juuri ohitse Oottus ykkösen, tullaan toiseen vaihtoon, 200 metriä kohta täynnä ja hei rollolaiset nyt sitten ääntä. Se on tyttöjen kuuma erä altaansa, nyt pitää kannustaa ihan todenteolla. Tullaan 200 metriin ja puolet matkasta kisattu, kun nelosavalta lähtee ensimmäisenä sitten kolmannelle osuudelle Inari Rahtu. Uinti Tampereen tiimi on kärkipaikalla, vaihdossa eroa oli seuraavana tulevaan vaasalaisen joukkueeseen 2,16. Ei ole vielä tarpeeksi turvallinen ero, joten sitä pitää saada lisää, mikäli Tampere tässä mielii voittoon, koska isäntäjoukkue tulee kovaa ja lujaa. Seiskaradalta Oottus ykkönen painaa sitten kolmannella sijalla radalla 5 ja Oottuksen altaassa on nyt Viigi Lobbas siellä viitosavalla ja näin tullaan sitten sinne 250 metriin. Ja kohti 300 metriä Uinti Tampere. Inari Rahtu on pitänyt joukkueen kärkipaikan hallussa ja kasvattanut johtomarginaalia. 3,8 oli viimeisessä käännöksessä tuo tamperelaisten johto ennen Vaasaa. Kolmantena tulee Oottus, mutta siinä on sitten myöskin Vanders 6 hyvin iskemässä vastaan ainakin Vaasan joukkueelle myös. Jenna Valman on viemässä tuota Vandersin viestiä siellä ja Valman hankkii nyt sitten joukkueelleen tässä lisää sijoituksia. Ykkösenä tulee Uinti Tampereen, toisena Oottus, kolmatta sijaa nyt pitää Vanders tai Seetus. Aino Salminen viemässä Seetuksen viestiä ja näin lähdetään sitten vankkuriosuudelle. Viimeiset uimarit ovat altaansa, nyt kaikki pellit auki, ihan kaikki tiskiin mitä lähtee, se on all in, niin kuin täällä Vaasassa sanotaan. Ja Uinti Tampere painaa siellä Ruut Veihtolan voimin nelosalla ja painaa vimmattua kyytiä kohti viimeistä käännöstä. Se on 3,5 metrin merkki, mikä siellä siintää sitten Ruut Veihtolan silmissä. Oottuksen viestinviejänä Ella Ääri, radalla 5. Ääri tekee siellä vahvaa työtä ja niin myöskin radan 6 Vanders joukkue Anni Koljonen siinä viereisellä baanalla. Viimeinen suora alkaa, maali suora kotia kohti ja näin mennään. Uinti Tampere saa nyt sitten kyllä Oottuksesta vastusta kunnolla, saa myöskin Vandersista ja Seetuksen ykkösestä Aida Herranen Seetuksella radalla 3, 25 metriä matkaa maaliin. Kantaako Tampereen johto vai tuleeko sieltä Turku ohi? Näinkö päättyy Tampereen ja Turun väliseen ototukseen tämä trilleri vai meneekö Vandersiin vielä? Turku nousee, Ella Ääri nousee ja painaako ohi? Niska kyydissä tulee Ella Ääri ja tuo Oottuksen voittoon! Otukset voittavat tämän hurjan kamppailun 20 erolla. 20 erolla vie Turku tämän trillerin Ella Äärin ansiosta 4.24.09 ajalla. Uinti Tampereen ankkuri Ruut Veihtola toisena maaliin joukkueensa kerran 4.24.29 ja Vanders Anni Koljosen ankkuroimana 4.24.80 ajalla kolmannelle sijalle. Ykkönen Kivi Hakkarainen, Erik Lehtimäki, Viktor Gautier sekä Otso Ekholm. 102 Joensuun ykkönen Aleksi Jormanainen, Kento Hollokoi, Severi Tiippana ja Veikko Piironen. Samalla 3 Kokkolan uimaseura Alfons Luomala, Elmo Rajaniemi, Jasper Gerards ja Julius Paananen. 104 Vanders Emil Murtomäki, Oskari Sukanen, Emeli Siivonen sekä Ilari Ellonen. Rata 5 Oulun uinti Oliver Kylmänen, Henri Paavola, Otto Kyntömaa ja Joonatan Ryynänen. Rata 6 Rauman uimasara Akseli Tauluvuori, Peter Lovinski, Vilho Kylliänen ja Tiitus Sirova.
Rata 7, Uimasara Akila, Antoni Ushakov, Joa Hotanen, Reino Salonen ja Artem Sazonov. Ja rata 8, Uinti Tampere 3, Vertti Kaipio, Eemeli Yliaho, Eemeli Pulkkinen sekä Väinö Lehtelä. Alfons! Ensimmäiseen vaihtoon porhaltaa kärjessä Joensuun Uimaseran joukkue. Aleksi Jormanainen luovuttaa viestin toiselle osuudelle Kento Holkoille. Ja Holkoi painattaa sitten siellä joukkueensa eteen, minkä pystyy. Keskiradolta tulee Wanders ja Oulun Uinti. Oulun Uinti vitosella Henri Paavolan voimin ja Wanders sitten nelosella Oskari Sukanen Altaassa tällä hetkellä, kun toista osuutta viedään sinne kohti 150 metriä. Ja puolessa matkassa on sitten Oulun Uinti tempaissut reippaan johdon jo itselleen 2,7 sekuntia ennen Wandersia vaihtoi Oulun Uinti viestin viejää Otto Kintomaa nyt radalla 5 Altaassa. Ja sitten siinä vieressä on Wandersin Eemeli Siivonen. Ja kolmatta sijaa pitää Joensuun Uimasara Severi Tiippana oli Altaassa, tai on nyt tällä hetkellä Altaassa. 8 rataa nousee vahvasti Uinti Tampereen kolmosen Eemeli Pulkkinen ja kuutosella on sitten Rauman Uimasaran Vilho Kylliänen nyt Altaassa. Ja siinä viitoserää nyt viedään sitten kohti viimeistä vaihtoa. Kolmannen osuuden uimarit Altaassa. Ja sieltä sitä 300 metriä sitten ensimmäisenä on tavoittelemassa Oulun Uinnin Otto Kyntömaa. Ankkurina korokkeella valmiina on joukkueen ankkuri Joonatan Ryynänen. Ja näin sitten Ryynänen pääsee matkaan. Oululla melko vahva johto tässä kohtaa. Tasainen rintama sieltä on sitten seuraavia sijoja mittelemässä Joensuun Uimasaralla esimerkiksi radalta 2, joka tuli toisena tuohon viimeiseen vaihtoon. Veikko Piironen lähti Joensuun ykkösjoukkueesta Altaaseen ja Rauman Uimasaralla sitten Tiitus Sirolan voimin radalla 6. Ja hyvin sieltä tulee sitten hyökkää myöskin nelosradan Wandersin ankkuri Ilari Ellonen nyt tähän peliin mukaan. Ja viimeinen käännös täältä kokoonpanolta hetken kuluttua siellä
top 4 lähtee. 8 rata myöskin Uinti Tampereen kolmosjoukkueen Väinö Lehtelä mukana siellä kisassa, ja nyt tullaan sitten jo kotiin päin. Keskiradalla taitaa tilanne hieman tasoittua Oulun Uinnin ja Wandersin välillä. 1,8 oli eroa tuolla viimeisessä käännöksessä, mutta nyt näyttäisi kyllä siltä, että ei ole enää tuota eroa siinä tämän kaksikon välillä, mutta sitten löytää Wandersin Ilari Ellonen sieltä vielä viimeisen vaihteen ja on nostanut joukkueensa tässä ohitse Oulun Uinnin. Ja näin tämä ero sitten kasvaa tässä kohtaa Wandersin eduksi, ja lopulta vantaalaisjoukkue on tämän 5. erän kärjessä maalissa. 4.48.28 ajalla tulee Wanders sitten toistaiseksi parhaaseen aikaan tässä poikien 4 kertaa sellaisen vaparin viestissä. Oulun Uinti kakkosena, Joonatan Ryynänen ankkurina, ja kolmantena oli Joensuun Umasora Veikko Piirosen ankkuroima joukkue ajassa 40.55.01 erän 3. sijalla maalissa jo vain. Siinä oli 5. erä, ja nyt sitten hyvät rollolaiset on illan viimeisen erän vuoro. Tervetuloa poikien kuuma lähtöön! Ja näin lähtee sitten poikien kuuma erä matkaan. Altaassa Alvar Herkman, Oskar Usmi, Aku Kokkonen, Leevi Salo, Matias Soitamo, Arne Pitkänen, Peetu Oksanen ja Eino Hirsimäki. Ja vahvan startin on kyllä ottanut sieltä Nelosradan Lahden uimaseura ja Leevi Salo. Salo tulee sieltä kuin höyryveturi kohden 100 metrin vaihtoa ja on kasvattanut tässä jo melkein 5 metrin johtomarginaalin muuhun rintamaan nähden. Sieltä Leevi Salo painattaa maaliin oman osuutensa päätteeksi. 61.07 on aika Leevi Salolle tuosta avausosuudesta, ja kakkosena lähtee sitten Sisun Laitinen osuutta viemään Lahden joukkueessa. Radalta 5 otus Uinti Turku ykkösellä. Matias Holma nyt altaassa siellä viitosradalla viemässä turkulaisten viestiä, ja hänen vierellään sitten jahtaamassa Seetuksen Anton Raunio siinä kuutosradalla aivan rataköyden toisella puolella. Radalta 3 tulee sitten puolestaan Uinti Tampereen Angelo Kippola tällä hetkellä 4. sijalla, mutta kyllä kovaa kyytiä painaa Lahden joukkue.
Sisu Laitinen tulossa sieltä kyllä aivan loistavaa tahtia. Melkein alle puoleen minuuttiin painoi Lahtinen tuon ensimmäisen 50 osuudestaan. Ja kun muistetaan se Leevi Salon aloitus 1:01 paukusta, niin tässä tullaan nyt kyllä hyvin samoja aikoja sitten kyllä lentävällä lähdöllä Sisu Laitisen toimesta tällä Lahden omasadan kakkososuudella. Ja katsokaa miten tasainen rintamaa sitten siellä kakkostilalla, kun Lahti on karrannut tällaiseen johtoon. Näin on sitten Sisu Laitinen urakkansa suorittanut. Aika menee sinne 64 sekunnin päälle tuosta kakkososuudesta Laitiselle. Ja näin kolmannelle osuudelle pääsi ensimmäisenä Markus Sulku, mutta sitten on tämä todella tiukka rytmiryhmä siinä Lahden takana, jossa on viitosella Turku, kuutosella Seettus, nelosella, ei vaan kolmosella Uinti Tampere. Ja siellä on nyt sitten joukkueesta altaassa Oottuksella Eino Rantala, Seetuksella kutosella Mark Borisov ja Uinti Tamperetta kolmosradalla vie Akseli Vahila. Siinä on tuo joukkueisto nyt, kun tullaan tätä toista osuutta kohta kotiin päin. Lahdella edelleenkin todella vankka on johto. Markus Sulku on siellä, tekee hartiavoimin töitä. Hän aloittaa osuutensa 31,5, eli sellaista 1:04, 1:05. Sieltä on varmasti tulossa sitten myöskin Sulkun osuuden jälkeen ajaksi. Ja vahvasti sitten Ootus on siinä kakkostilaa muuraamassa nyt vahvemmin. Siellä nimittäin Eino Rantala pikkuisen karistaa Mark Borisovia ja Akseli Vahilaa kannoiltaan. Lahden johdossa tullaan puoleen matkaan, ei kun 300 metriä tietenkin. Tässähän mennään jo ankkureiden kyytiin hyvänen aika. Eihän tässä nyt sen verran niin pitkää aikaa tuhlata, että tässä vielä vedettäisiin kolmatta osuutta ensin, vaan nyt ollaan ankkureiden matkassa melkein koko kärjeltä. Kärki top 4 ainakin, ja Lahti on siellä nyt Leo Salumin voimin viemässä tuota ankkuriosuutta nelosradalla, ja kyllä on vinha vauhti Lahdella, aivan hurmiossa painaa siellä Leo Salum nyt viemään tuota viestiään kohti viimeistä käännöstä. Pystyykö sitten muut joukkueet vielä vastaamaan? Oottus Akseli Englundin voimin altaassa, Uinti Tampere Pontus Pyykön ansiosta noussut kolmanneksi, hieman siihen ohi Seetuksen joukkueen Kirill Kauppisen, mutta ei ole kyllä paljon marginaalia tuossa Tampereen ja Espoon välisessä kamppailussa, ja toiselle vaan on luvassa sitten kenties mitali tästä uinnista. Lahti on siellä nyt hieman menettänyt johtoasemaansa, kun Ralata 5 Uinti Turku ihan kuin tyttöjenkin viestissä on nousemassa sieltä. Tuleeko vielä rinnalle? Riittääkö matka Oottuksen kannalta? Akseli Englund vastaan Leo Salum, ja Englund tulee, hengittää kyllä oikealta eikä näe Salumia, mutta tulee siihen aivan rintamalle vielä. Lahti johtaa, mutta miten pitkään? Sieltä tulee Englundin käsi ja tulee voittoon. Näin hiipii jälleen Uinti Turku sieltä Lahden ohi, ja sitten Uinti Tampere ja Seetuksen välinen kamppailu päättyy Mansen eduksi. Oottus on voittanut Akseli Englundin komealla ankkurivedolla. Se oli nimittäin 1:05.09 tuo Englundin osuusaika, 4:23.74, ja kyllä on mies riemusta soikea, ja syytä ollakin. Oottus ottaa tässä hurjan voiton. Leo Salum ankkuroi Lahden umaseuraa ansiokkaasti, mutta 800 tässä poikien viestissä nyt sitten koitui ratkaisuksi. 500 taisi olla tyttöjen viestissä, joten kyllä nämä hirmut rillereitä nämä rolloviestit ovat. Pidelkää minua nyt, hyvänen aika. Eihän tässä jakkaralla meinaa pysyä. Uinti Tampere 4:31 tasan ajalla, sitten kolmannella siellä Pontus Pyykki oli